Kyllä noitte pitää kiirehtiä, jos ton uuden keilakeskuksen kanssa, jos ne aikoo 11. joulukuuta sen avata. Joo. Mut kävi tos, kun kävin Lidlissä, niin sellainen kömmähdys, että palautin tos pulloja 95 sentin edestä ja ostin 2 kalalaittia noita priveitä tölkkinä. Ne maksaa 54 senttiä kappale. Ja mä oon toki yhden toisen jo juonut. Mä juon toisen tuossa myöhemmin. Mutta siitähän tulee, eikö se ole euro 10 miinus 95 senttiä on 15 senttiä. Eikö se olekin? Mitäs mieltä oot? Niin maksoi 20 sentillä ja tuli sellainen kömmähdys, että tulikin 15 senttiä takaisin, eli kassa nuori kassaherra, niin sekosi laskussa. Siis euro 10 ja miinus 95 senttiä plus 20, eikö, ja siihen vielä miinus 20 senttiä, niin eikö siitä tule takaisin 5 senttiä, eikö se ole miinus 0,05, joo, eli joko, no se on ehdottomasti niin, että kassaherra, niin muista käyttää korttiasi, muista vilauttaa kassalla. Älä kuitenkaan sitä elintäsi näyttele siellä kassalla, voit saada syytteen seksuaalisesta häirinnästä. Joo, ei muuta. Ja siinä on Suomen ryöstetyn lähikautta, Siva. Mä en aio kuitenkaan ryöstää sitä, koska mä en ole mikään röykkäri. Ihan samaa mä menen tästä. Kuka on vaikka poliisioppi? Joo. Pitäisiköhän mennä ajamaan ajokortti? Joo. Nois. Se olisi kyllä nastaa ajaa autolla pitkin Suomen maata ja vähän kauempaakin. Pitäisköhän painaa tosta? Pitäisköhän painaa tästä? Saatana. Noin. Että pääsis joskus pienkin yli. Joo. Joo. Pitää ottaa toiseen kätteen. Joo. Kello on mitä on? Kello on 5. Joo, kello on 5. Joo. Kello on 5 nyt. Joo, kello on 5. Aha, jakka. Siinä on se natsikauppa, missä ei saa mukaan kuvata. Se ei ole mukaan juuttinen paikka. Tuo. Ihan sama, missä me kuvataan.
Viheraho ja kumppani, me Viherahon kanssa kuvataan vaikka pankkiautomaatilla, joo. Joo, jatketaan harjoituksia. Näin.